ja normaali kävely. Kiitos. Hyvää päivää. Hyvää päivää. Yksi, kaksi. Noin, kyllä, on jättä. No, tasot on kovat. Ja nyt taso on nyt kova, koska vieraana on Kari Heiskanen. Tervetuloa Algorytmiin. Mulla on tässä nippukysymyksiä. Mä aloitan paljastusosastolla. Ei vaiskaan. Mä haluan tietää, että vaivaako sua tämä sama sisäinen fiilis kuin minua. Sut tunnetaan ihmisenä, joka on aina tehnyt paljon duunia. Sä oot ottanut paljon projekteja. Minä en ole tosiaan myöskään syytön siinä, vaan kaikenlaista on tullut haalittua. Ja meitähän kiinnostaa tämä työ, me rakastamme työntekoa ja näin, mutta mulla on siellä pinnan alla myös semmoinen pelko, että jumalauta, rahat loppuu. Tämä on nimittäin myös kova homma. Elättää perhe näillä liksoilla. Kyllä. Se on ollut varmaan yksi, kun sä sanoit, että ei tunnustuksia välttämättä tässä tulee niin. Tunnustus. Se on ollut yksi ponnin, kyllä. Mähän olen siis pohjimmiltani huoliherra ja mua on syytetty pihiydestä. Ja itse ajattelen, että mä olen aina hoitanut talouteni hyvin teatterikoulun aikana 2 vuoteen. Emme saaneet lainaa ollenkaan. Just. Ja minä asuin silloin veljeni kanssa Saviolla Keravan kupeessa ja talossa, jossa oli hiililämmitys ja talvipakkasella maito jäätyi lasiin. Et siis mä tiedän tämän, mitä on niinku tää tällainen opiskelijaköyhyys. Nyt Teemu Keskisarja on maalannut siitä uuden kuvan ja tulen sillä niin kuin keskiluokkaisesta perheestä, jossa nyt ei hirveästi käyttövaroja ollut, niin se on kasvattanut musta niin kuin tarkan. Kyllä se on ollut ihan oleellinen asia tietysti se, että tehdä paljon töitä. Mä luulen, että se oleellisempi asia on kyllä ehkä sinullakin se sama, että tämä tällainen ihmisenä olemisen kunnollisuus perustuu siihen, että ollaan ahkeria. Joo. Ja vastataan kaikista niistä vastuista, mitä tulee, lapset ja verot ja niin poispäin. Kyllä. Kyllä se. Ja ylinopeussakot. Ennen kaikkea ne tulee hoidettua, niin. Koska niitähän kerätään tasaisesti. Niin. Silloin kun kortti on vielä. Valtion kassaa kartutetaan. Mulla muuten tällä hetkellä tuli poliisilta ukaasi, että nyt jos kundi vielä kerran ajat ylinopeutta, niin kortti lähtee kuivumaan. Ymmärrän tämän kysymyksen ja olen jossain määrin samanlainen. Kyllä, joo. Ja sitten sitä, kun näitä työtarjouksia meille onneksi tulee ja on tullut vuosikymmeniä, niin ei siinä sitten jää pohtii hirveän pitkään. Onko tämä nyt ihan sitä mun taiteellista ydintä, niin onko tämä, ja varmaan jos olisi miltsi tilillä ja osingot tulossa, niin pohdinta jatkuisi juuri vieläkin. Mä oon tietysti nyt tässä, kun mä oon 2 vuotta jo nostanut eläkettä ja olen iloinen siitä, että on tullut aikanaan paljon tehty töitä ja maksettu niistä verot, että se hyvin paljon helpottaa tätä tilannetta. Mutta ohjaat jatkuvasti. Kyllä tämä nyt on vähän helpottanut. Luoja kiitos, tämä on vähän helpottanut, ettei enää tarvitse pahtaa niin jumalattomasti. Ja siis jälkikäteen ajatellen, niin kyllä siellä on myös töitä, jotka olisi ihan hyvin voineet jäädä tekemättä, että niistä ei ole jäänyt mitään semmoista, no se raha tietysti on jäänyt, mutta ei ole jäänyt mitään sellaista, että minä tarvitsin tämän. Niin. Mähän olen jossain vaiheessa, mä koen, että mä olin vähän niin kuin tämmöinen täytekakun päältä kermankauhoja, että kun näyttelijänä sain tietyn aseman, sitten minuun luotettiin. Niin. Ja sitten tuli työtilaisuuksia, että okei, mä kirjoitan, minä menen, teen sketsejä ja mä ohjaan ja teen tällaista. Jossain vaiheessa tajusin, että okei, nyt tässä täytyy päättää, että mikä mä oikein olen. Niin. Kyllä se ohjaajan identiteetti, siihen se valikoitui. Just. Että mihin me olimme menossa? Tämä oli hyvin, oltiin siinä aihepiirissä, mistä kysyin. Taalian taivaalla livertävät linnut kertovat, että Heiskanen on pehmentynyt viime vuosina. Se on valitettava totta. Kyllä. Minä nyt en ole mitään semmoista äärikovaa Heiskasta koskaan nähnytkään, mutta jotain perää näissä lintujen liveryksissä on. Joo, milloin pehmentyminen alkoi?
Kyllä se varmaan on tämä syyllinen on, asuu saman katon alla. Se Anna-Maija Tuokko on kyllä isosti vaikuttanut. Et, vaikka meillä on sen verran iso ikäero kuin on, niin me olemme kyllä niin kuin hyvin tasaveroiset. Ja me käydään niin kuin pirun hyviä keskusteluja. Mm. Ja kyllä se on se Anna-Maija niin kuin pakottanut mut katsomaan peiliin. Nimenomaan niin kuin hyvässä. Just joo. Eli myös kotikari on. Kyllä, kyllä. Et siis mähän olen sulaa vahaa niiden kolmen naisen edessä. Niin. Nämä kaksi pienempää ja tämä yksi hieman isompi. Ja rakastan tämän hetkistä elämäntilannetta suunnattomasti. Harvittaa ainoastaan se, etten jo vuosia, vuosikymmeniä aiemmin ymmärtänyt, että ei tarvitse. Niin kuin mulle sanoi yksi viisas ihminen, sanoi, että Kari, ei se ole niin vaarallista, jos sut jyrätään. Niin. Ja se on varmaan heikkoa itsetuntoa tai mitä se sitten onkaan, että täytyy olla vähän sillain niin kuin piikit pystyssä, ettei vaan nyt kukaan pääse uhkaamaan mua. Niin. Mielellään mä nukkuisin silloin tämä nuorempi minä niin. pesäpallomailan kanssa, että jos joku hyökkää ikkunasta, niin mä olen valmis. Että siis semmoisiin kuviteltuihin uhkiin valmistautuminen, mikä on ihan naurettavaa. Niin just. Että eihän maailma, eihän se nyt meitä murjo. Ja sitten jos joku loukkaa tai sanoo pahasti tai jyrää, niin ei se ole niin vaarallista. Ei se ole niin vaarallista. Että voi vaan päästää irti, että okei, no tämä nyt menee näin. Kyllä. Ja ohjaustilanteessa myös kommunikoit eri lailla. Mä uskoisin, että tilanne on nimenomaan siellä. Ja, niin, niin. Ja aika on erilainen nyt. Aika hyvin erilainen. Niin. Sellainen ohjaaja niin kuin minä ja mikä se ohjaajan kuva oli ylipäätään. Ohjaajanhan piti olla despootti. Niin. Kyllä tiedetään, että Holmberg, niin kuin kapellimestarinkin ennen. Juuri näin. Holmberg paiskoi mikrofoneja ja ärräpäät lenteli. Niin. Jouko Turkasta ei tarvitse kertoa mitään. Kaikki tietää sen niin. mielikuvan ja hänestä niin. kerrotaan niin kuin juttu, että hän niin. hallitsi pelolla. Joo. Ja yhtä lailla naisissakin on ollut niitä ohjaajia, jotka on katsonut, että tätä edellytetään. Mm. Ja luojan kiitos siitä ollaan päästy eroon. Kyllä. Se on niin perhana kiva tehdä ihmisten kanssa töitä, kun aamulla voidaan jutella, ihmiset tuo ideoitaan. Niin. Ja mä oon oikeastaan ainoa ohje, minkä mä tätä nykyään näyttelijäryhmän työryhmälle sanon, että älkää kysykö, saako sanoa tai voiko kysyä. Niin just. Älkää tehkö sitä, vaan niin. kysykää. Kysykää, just joo. Se on hyvin paljon onnellisempaa ja täydempää kuin se niin kuin jumalattomassa hybriksessä vouhkaaminen ja paahtaminen. Megafoni. Myös kotona. Et sillähän saa sillä hybriksellä paljon aikaa, että kun joutuu menemään uusiin tilanteisiin, menet yhtäkkiä niin kuin Savonlinnan operajuhlille ohjaamaan, vailla oikeastaan minkäänlaista kokemusta. Jos se oma hybris valmistautuminen on vahva, niin totta kai se suojelee ja sen avulla voi tehdä ja synnyttää ainakin mielikuvat, että tuo kaveri tuntuu tietävän. Niinpä, totta. Mutta nautinnollisempaa on, jos siitä tulee yhteistä. Kyllä, mutta ajat olivat eri, kun menit Turkan ja Parviaisen jälkeen melkein heti Teakkiin. Itse asiassa oli vielä niin. suunnilleen noin yhdessä palaverissa istuin Turkan kanssa ja sepä olikin varsinainen palaveri. Mutta Parviaisen Jussihan mut sinne pyysi ja kysyi silloin näin jälkikäteen ajatellen, niin se toimintakulttuuri oli hyvin vinoutunut. Se oli henkilövetoinen ja se mahdollisti sen, että kun siellä on yksi kukko tunkiolla, niin se voi luoda säännöt itsensä näköisiksi. Ja tämä toteutui myöskin Parviaisen kohdalla. Just. Et siinä mielessä, että jos, no mä uskoisin, että nykyinenkin teatterikoulu on hyvin paljon terveempi, että siellä on useita ääniä ja sitten se instituutio on jo sisäisesti vahvempi, että ei enää tarvita sitä gurua, jonka varassa joko nousi tai kaadutaan. Niinpä, just joo. Ja Turkka oli siitä jo lähtenyt, Parviainenkin lähti, ja sitten sinä olit aika nopeasti vetämässä siellä professorina, niin ehkä siinä piti vähän myös etsiä linjaa, kyllä, eikö niin? Kyllä. Ja kyllä mä siis sanon, että kyllä mä sieltä niin kuin perinnöksi tulin imeneeksi niin kuin hyvin paljon vääriä vaikutteita. Niin just. Yksi ehkä on ainoa asia, mistä mua ei pääse syyttämään, on laiskuus. Että mä koen olleeni niin kuin hyvin työteliäs siellä ja myös hyvin innostunut. Just. Mutta sitten, siis sehän on niin hassua, että enhän mä saanut minkäänlaista
opastusta ja työhönohjausta siihen, että alat johtaa laitosta niin. ja otat vastaan professuurin. Muistan, kuinka rehtori Kari Rentolan kanssa istuimme huoneessa ja opetusneuvos Tuija Kirveskari tuli keskustelemaan ja sitten Rentola tuli kysyneeksi minulta, että millaista opastusta tähän hommaan olisit kaivannut. Niin mä sanoin, että no en mä oikein osannut kaivata yhtään mitään. Niin se Tuija Kirveskari sanoi, voi kauhistus. Että mies on noin ääliö, että se ei ymmärrä edes, että hän olisi tarvinnut jotakin apua. Niin. Mutta se kertoo kyllä niinku sen aikaisesta koulusta, että miten lapsen kengissä se on. Just joo, ja turkaa parvia se aikoihin lööpeissä melkein joka viikko. Kyllä, nimenomaan. Mutta tietysti on myöskin niin, että tämä meidän alani, tämä tekeminenhän on tietämistä. Siis musiikissa pitää opetella tietyt asiat. Joo. Teatteria voidaan aika paljon opiskella myöskin siis sillä, että käytännössä tekee sitä. Että, ja jossain määrin mä kyllä niin kuin sytyn ajatuksesta, että Aleksis Kivi tuskin kävi kansanopiston kirjoittajakurssia tai Goethe opiskeli jossakin. Niin, niin Goethe-instituutissa. Goethe-instituutissa. Niin. ne kundit on niin kuin, no totta kai ne on opiskelleet niin, että Aleksis Kivi esimerkiksi sehän luki maailmankirjallisuutta. Että jossainhan se oppi täytyy saada, että eihän kukaan ole Nero syntyessä. Niin. Paitsi niin, nimeltä mainitsematta. Kyllä. Miten satuimmekin samaan podcastiin. Niin. Joku ne rohtaa Jussi pyytää. Mutta hei, hyvä kun mainitsit ton, että laiskuudesta sua ei voi syyttää. Minä muistan edelleen Katalogi-nimisen esityksen. SOK Paahtimolla. Kyllä. En muista kerrosta, ehkä viides kerros. Saattoi olla. Siellä oli Saariluoma, Rane Ahonen, Summanen. Kyllä. Summanen. Joo. Ja mä muistan sen vieläkin. Mä muistan sen, kun Rane piti vetää rööki yhdellä hatsilla. Ja sitten vasta vuosia myöhemmin mä ymmärsin sen, että olit kenties nähnyt Bina Bauschin taidetta silloin. Nimenomaan, mutta missä sä näit silloin Bina Bauschia? Itse asiassa mä näin Carolyn Carlsonin, joka oli kaupungin teatterin, ei ehkä kiinnitetty koreografi, mutta hän teki teoksen Elokuu ja sitten heti sen perään teoksen Syyskuu. Mutta erityisesti tämä Elokuu oli jotakin sellaista, että se räjäytti mun ymmärrykseni, että okei, voidaan tehdä niin kuin mielikuvilla ja intuitiolla ja ikään kuin fragmentaarisesti palasista koota jotakin, joka on niin kuin syvästi vaikuttavaa. Just. Mutta se on tietysti nykytanssia. Joo. No tämän jälkeen tietysti sitten ymmärsi, että okei, Bina Bausch on se varsinainen uudistaja ja sytyi hurjasti hänen tekemisistään ja aloin sitten itsekin niin kuin kokeilla sillä sektorilla, ja tämä Katalogi oli ehkä niin kuin kaikkein vahvimmin just sitä, ja me olemme yhdessä tehneet Keltainen veturiteoksen, heti sen jälkeen, jossa siinäkin niin lähdettiin aika paljon tekemään niin, tehtiin ikään kuin improvisaatioita työryhmän kanssa, ja sitten Esko Salervo kirjoitti siitä jonkunlaisen kokonaisuuden. Mutta kyllä mä sitten vuosien mittaan ymmärsin myöskin se, että jos nyt tähän aiheeseen mennään, niin kyllä se on tietyllä tavalla aika hankalaa, jos sä pidät kirjoituskoneena työryhmää, että se on kovin, kovin hidasta. Mä ymmärrän, että nykytanssi, jossa ei ole sanoja ja kieltä, eikä niiden myötä merkityksiä, eikä vastuuta niille merkityksille, voidaan tehdä tätä tämmöistä assosiatiivista teatteria, jossa toimii hurjan hyvin, ja katsojan päässä valmistuu siitä joku kokonaisuus. Kyllä. Mutta silloin, kun meillä on tekstiä ja sanoja, niin niistä merkityksistä pitää tulla jotakin niin kuin ehyempää. Se on semmoinen niin kuin meihin sisään rakennettu varmaan aristotelinen periaate, että tarinoilla on alku ja loppu. Totta, joo. Toihan on muuten hyvä, mä nappaan heti tuosta kiinni työhulluuteeni Carolyn Carsonilta, että menee johonkin teatteriin ja sanoo, että mä ajattelin, että Elokuu ja sitten Syyskuu, mä voisin tehdä Syyskuu. Ja sitten vähän syssymmällä niin lokakuu. Ja sitten on marraskuukin sitten vielä plaskarissa, että jos kelpaa. Tammikuuta en lähde. Mutta mä vielä kysyn, että missä, menitkö Dansteater Wuppertaliin sinne vai missä näit näitä pinnat? Koska ne on aika harvoin tarjolla. Joo, niitähän siis tätä nykyään näkee aika paljon myöskin siis netistä, että sieltä voi kaivaa. Mutta sitten New Yorkissa, itse asiassa Brooklynin puolella, niin nähtiin silloisen puolisoni kanssa Das Fenster Putzer niminen teos, ja se onkin ehkä ainoa, jonka mä oon niin kuin
siis ilmielävänä nähnyt. Se oli varsin hilpeä esitys, koska siis jotakin hurjan hauskaahan on siinä, että kun sulle ei niin kuin anneta ollenkaan sitä koodia, että millä tätä katsotaan. Niin. Että jokainen hetki on yllätys, jolloin joutuu tarkkailemaan, että kaveri tulee vesiämpärin kanssa lavalle ja sitten hän on toisessa kourassa kauha. Okei, no nyt tämä varmaan johtaa siihen, että tuolla kauhalla käytetään tuossa vettä, niin, mutta sitten se keksiikin jonkun ihan mielettömän mieleyhtymän, joka on vielä niinku liikkeellisesti jotain fantastista niin ja tanssillista. Ja siis Pinapaushan teki niin hurjan kauniita myöskin, niin siis teki. Uskomattoman joo. kauniita koreografioita. Kyllä, ja hänen taiteensa voi hyvin, sitä jatketaan aivan. Ja ryhmä kiertää. Aivan. Kyllä, joo. Katalogi oli huima, niin oli kyllä keltainen veturikin. Mä tein kyllä. ensimmäisen lauluni keltaiseen veturiin. Joo. Esko lykkäsi teksti ja ootko tehnyt laulua? Oon mä. Joo. Se kyllä täytyy sanoa, että siis niin kun muistan silloin niin kun ihaillen ja ennen kaikkea kadehtien mä katsoin ja kuuntelin sitä sun työskentelyä, koska siis minä pönttöpää sanon, soita jotakin sellaista, missä olisi vähän aurinkoa, mutta kuitenkin vähän vesisadetta. Sitten sä soitat yhtäkkiä niin kuin Pelkkari, toihan on niinku biisi, mistä toi tulee? Niin. Et siis niin. Kyllä mä olin ihan järkyttynyt, että miten voi olla tollanen niin. Mutta siis munhan pitäisi kiittää sua, koska siitä varmaan tuli biisi ja mä saan siitä teosta tuloja. Toden totta, joo. Niin just joo. Totta. Mutta olihan ne huikeita, siis myöskin siis se sellainen se haaste, mikä siitä tulee, koska eihän se ole yksinkertaista koostaa esitystä sirpaleista, se ei ole ollenkaan yksinkertaista. Puolet näyttelijöitä, puolet tanssilijoista. Juuri näin. Ja teepä siitä sitten. Kyllä. Sitten myöhemmin sitten tehtiin myöskin niin kuin samalla kaavalla vähän isompi tuotanto kaapelitehtaalle Drive or Die, jossa oli siis hevosia, autoja, moottoripyöriä. Minä näin sen. Joo. Tanssijoita. Joo. Ja 5 viikossa ilman käsikirjoitusta ja Helsingin kaupunginorkesteri oli kokonaisuudessaan soittamassa Atso. Siellä ja Atso Almila johti sitä ja muistan sitten liekkösellu ensi ilta, niin Jorma Panula oli katsomassa esitystä ja juuri ennen kuin väliaika alkaa, niin hän lähtee kävelemään sieltä koko 100-metrisen katsomon sivustaa myöten ja karjuu alusta lähtien hirvittävällä äänellä, että hirvetä paskaa ja mennessään kaupungin orkesterin alitse, kun he olivat siellä ylhäällä telineillä, niin turhaan tekin siellä olette, että se esitys sai kyllä kuulla kunniansa. Mä ajattelen, että no nyt on pohjalainen hermostunut. Kyllä niin kuin ihan turhasta, että ei kai tämä nyt hänen taiteellista tekemistään kaada, että jos joskus tehdään tämmöiselläkin nuotilla. Niin just. Ai tämmöistä instant-palautetta kyllä, tuli. Kyllä. Mä muistan, että Jukka Kajava kirjoitti siitä, oli varmaan niin kuin sivun arvio, että ei tässä mitään järkeä ole. Luettuani tämän mä olin aivan järkyttynyt, mutta juuri sen järki onkin. Ja sitten se koki, että tämän kaltainen esitys ravistelee tätä meidän perinteistä turvalliseksi tehtyä teatteria ja antoi siitä kyllä varsin hyvää palautetta. Tästä esityksestähän tulee muuten siis 30 vuotta, se oli 94. Meillä oli viimeinen esitys, samana yönä Estonia uppos. Siitä mä aina muistan tämän. On ollut suunnitelmissa, että josko se katsottaisiin työryhmän kesken. Ei kuitenkaan uudelleen lämmitys. No nyt kun sanoit, niin ei mahdoton. Hevoset olivat salamina paikalla. Kyllä vai? Joo. Kaapeli tehdään se siellä vielä pystyssä. Se oli iso spektakkeli. Se oli sen vuoden tapa. Ja toihan oli hurjaa aikaa, varsinkin toi keltainen veturiaika. Mä muistan, sä näyttelit Ivan Karavatsovia. Juuri ryhmäteatterissa näin. Päivät niin kuin Teakin ja sitten sen keltaisen veturin ohjaamista. Ja se meni niin, että aamut 9-12 hoitelin laitosjohtajan töitä. Joo. Ja 1-5 teimme sitä keltaista veturia, jossa oli omat haasteensa todellakin ilman käsikirjoitusta. ja sitten ehti käydä kotona syömässä 6 ryhmäteatteriin. Ja sitten meillä oli 5 tunnin esitys, joka päättyi 12 Karamazov-veljeksiä, jossa mulla oli siis 47 minuutin monologi. Niin. Ikinä en ole ollut sen väsyneempi. Yritin mennä joskus työryhmän mukana nauttimaan oluen esityksen jälkeen, niin mä sain ehkä niin kuin olutpullosta 3 senttiä juotua ja sitten se rupesi tulemaan yli. Että se kertoo vaan siitä väsymystilasta. Että
tietyn aikaa tällaisia sankaritekoja voi tehdä, niin. Mutta ei kovin kauan. Ei kovin kauan, mutta rahat ei loppunut. Jälleen kerran rahat ei loppunut. Kyllä. Pompataan ryhmiksen alkuaikoihin. Mä muistan, että sä oot kertonut mulle joskus, että sä olit mukana, kun te menitte ensimmäisen kerran siihen Bengerkadun tilaan. Ja se oli ihan niin kuin raunioina. Kyllä. Eelis Sella vainaa Sellan silloinen puoliso vinkkas, kun kysyttiin kaupungilta. Silloinhan toimittiin tuossa kirjatyöntekijöiden kadulla kirjan talossa, joka teatteritila oli aika pieni. Joo. Ja kysyttiin Eelikseltä, joka oli silloin kulttuuritoimijohtaja, että löytyisikö joku tila. No siellä on nyt se sellainen Sokeain säätiön rottinkipaja, se on entinen leffateatteri, menkää katsomaan. Saatiin avain, ajetaan räntäsateessa sinne paikalle, mennään sisään. Aivan pimeä, pölyinen sali ja rottingin paloja lattialla. Mm. Se oli todellakin ollut siis niin kuin sokeiden rottingityöpajan varastona, että pölyä ja kaikenlaista roinaa No, joku tuiju siellä oli, no sokeathan eivät tarvitse lamppua, se oli yksi lamppu, että se oli todella pimeä ja pölyinen. Sitten eteisessä oli ovi, joka oli juntaantunut kiinni. Mä potkasin sen auki, että mitä täällä on. Sieltä paljastui huone, jossa oli siis niin kuin joko kalkkia tai hometta, semmoinen 3 sentin valkoinen kerros kauttaaltaan. Se oli ollut siis kiinni ja kosteudesta tullut sitten tällainen kuumallinen kerrostuma sinne. Siinä huoneessa keskellä oli yksi yksittäinen korituoli täysin harmaaksi homehtunut. Ja no, tätä sittemmin siitä tehtiin ryhmäteatterin viihtyissä pukuhuone saunoineen kaikki. Ja myöskin siellä, kun sittemmin kadulta avattiin portaat alas saliin, niin siinä oli valettu betonikansi, että se oli kyllä niin kuin varsinainen bunkkeri, mihin me mentiin. Vettä valui seinää myöten, laastit tippui sieltä ja siinä oli semmoinen vanha hiilivarasto, joka sekin niin kuin huokui omaa, ties mitä kreosoottia siellä oli käytetty. Niin. Se oli kyllä varsinainen ja me oltiin perhanan onnellisia. Niin. Että kyllä tässä saa. Tämä on loistava tila, aivan loistava. Niin. No niin, se olikin parikymmentä vuotta. Kyllä, ja siis ihan uniikki. Joo, no kyllä. Sitten, kun meidän toiminta vähän vakiintui, niin kyllä me sitten saatiin kaupungilta myös remonttirahaa, ja saatiin siitä ihan säällinen teatteri. Just, ja teitte itse sitä remonttia varmasti. Kyllä, toden totta. Siihen aikaan tehtiin myöskin lavasteet itse, niin jopa puvut. Kyllä. Ja maskit tehtiin myös aina kaikki itse. Se oli hyvin omavarasta ja Reiskalainen muistaa vieläkin kertoa ensimmäisen kerran, kun hän tuli Suokkiin. En tiedä, oliko se kesäyön unelma vai mikä, mutta Reiska tuli katsomaan paikkoja ja sitten visioi siinä, että no joo, tohon vois tulla rummut, että siihen, niin sillä aikaa joko sinä tai Petelius olitte hakeneet vasaraa ja naulaa, että herra on hyvä ja alkaa naputtelemaan, että tällä tehdään. Juuri niin. Siitä vaan. Jos se paikka miellyttää, niin alkoi ota itsellesi kakkos sellaisesta patterin paikkaa. Nimenomaan. Kyllä. Tämäkin on varmaan aika kaukainen maailma tämän päivän nuorille teatteritekijöille. Että. Niin, ehkä se nyt vielä siis, maassahan tehdään harrastajateatteria. Kyllä niin kuin hyvin monin paikoin. Ja kyllä mä luulen, että siellä niin kuin vasara ja naulat tulee ihan yhtä tutuksi kuin se, että mitä siinä lavalla sitten touhutaan. Mutta ehkä nämä ammattiteatterit nyt on, no olen jo sen verran vieraantunut siitä maailmasta, kun olen jo etabloitunut tekemään näissä laitoksissa, että en enää tarkkaan tiedä. No onko se, pitääkö se paikkaansa, että kehittelit Peteliuksen kanssa näitä tulevia velipuolikuun juttuja siellä harjoitusten tauoilla. Kyllä, toden totta. Ja siis, no, veli Petelius, niin sehän hauskulti koko meidän kööriä siellä. Et sillä oli semmoisia niin kuin jopa 2-3 vedätyksiä, että se keksi jonkun hahmon, joka joutui ongelmiin. Se seikkaili jossakin teatterin pukuhuoneessa ja muuta, ja kaiken aikaa puhuu, ja me nauretaan ympärillä. Ja mehän, kukaanhan ei silloin tiennyt tämmöistä kaveria kuin Petelius. Se oli niin uniikkia, se oli niin käsittämätöntä tajunnan virtaa, tuntui siltä, että Petelius teki sillä verbaalisella huumorillaan saman, minkä
Jimi Hendrix tekee kitaralla. Et siis niin kuin, ei mitään rajoja, just. Ei minkäänlaista rajoja. Ja tämä on siis harjoituspaussilla. Kyllä, että kyllä. Lavalla erikseen. Sit... Mutta siihen aikaan me myöskin niin kuin elettiin sitä teatteria. Tultiin aamulla, lähdettiin illalla. Ja kaiken aikaa tehtiin. Välillä mentiin syömään, tultiin takaisin. Ja hyvin paljon siellä oli myöskin tämmöistä niin kuin ihan vapaata, niin sanottua paskanjauhantaa. Niin. Mutta kaikki tämä varmasti sormiharjoituksena palveli sit myöhemmin sitä, että alettiin tehdä niin kuin sketsihahmoja ja niin poispäin. Tärkeintä olla aito oli, Oscar Wilde oli, no osu noihin vuosiin. Sitä mä en valitettavasti nähnyt, mutta naisroolia pukkasi. Kyllä. Lady Bracknell, se oli Alu Leppäkosken nerokas oivallus. Joo. Siis nerokas siksi minun kannaltani, että mä rakastin sitä roolia. Että oli tietysti myöskin niin kuin aika mielenkiintoinen tilanne, että silloin syntyi mun Eino-poikani. Ajoin 6:00 kätilöopistolle, kun kuulin, että nyt on lapsi syntynyt. Selvä, onko kaikki hyvin? Selvä. Okei, ajoin sinne kävelytietä hirveätä vauhtia ja oioin nurmikoiden poikki ja ehdin ja tulin takaisin. Sitten siinä niin kuin isän onnessaan rupesin laittaa Lady Bracknellin vaatteita päälle ja asettautumaan siihen. Niin siinä on vaan niin kuin mainio tilanne, että mihin näyttelijä joutuu niin kuin se oma yksityiselämään ja sitten se rooli. Ne eivät aina lyö välttämättä kättä. Ei. Et kuitenkaan mennyt leidinä sinne kätilöopistolle. En sentään. Tulen näytöksen jälkeen. Kyllä, missä minun poikani on? Missä minun poikani on? Miten se ylipäätänsä lähti miten se syntyi se yhteys Yleen? Miten te pääsitte tekemään? Tämä oli valtava satsaus velipuolella, kun se oli niin kuin prime time lauantai-illan. Siis Petelius kutsuttiin siihen. Okay. Ja PP, Kari Kyrön Seppä, oli bongannut hänet varmaan teatterista. Ja tajusi, että tuossa kundissa on nyt sellainen potentiaali. Ja PP oli sen sarjan, kaikkien niiden sarjojen tähti itse asiassa. No, me oltiin PP:n kanssa hyviä kavereita, PP pyysi muutettu mukaan siihen ja siitä se lähti. Mutta monet legendaariset sketsit on sun kynästä, eikö niin? No joo, siis joo, alussa mua ei ollut kiinnitetty siihen kirjoittamaan, mutta sitten mä kysyin, että mitäpä jos mäkin kirjoittaisin. Niin. Ja siitä ne lähti kyllä. Niin kuin toimimaan ja on ilon. Sieltähän mä olen saanut niin kuin tämän, sitten mä oon varmaan 15 näytelmää kirjoittanut ja tehnyt sovituksia näin poispäin, niin siellä on mun kirjoittamiseni pohja, eikä se huono koulu olekaan, että sketsissähän täytyy olla ensinnäkin maailmankuva, idea ja clue ja käänne ja hahmot. Et siinä on, ja minimalismi, tai siis ei liikaa sanoja. Ei missään nimessä, että se on tiivistetyssä, mutta siinä on kaikki se, mitä siinä pitää olla. Niin. Ja näytelmän perusyksikköhän on tietysti, jos ei se ole näyttelijä, niin se on kohtaus. Niin. Ja jos osaa kirjoittaa hyvän kohtauksen ja kun panee niitä peräkkäin, niin pääsee jo aika pitkälle. Ei ihan loppuun saakka pääse, mutta aika pitkälle pääsee. Just. Onko pääsiäis, Hanu, sinun? Mä en muista suoraan sanottuna, se saattoi olla, niin kuin tämä yksittäinen sana saattoi olla, me muistan tasan tarkkaan, että pakkaspäivänä studiolta ruokatauolla kävelimme silloiseen sosiaalitaloon, jossa oli ruokalla, menimme syömään ja ainahan me ideoitiin kaikenlaista ja heiteltiin ja sitten en mä tiedä, mistä se sitten tuli tämä pääsiäishanukas, että Hanuhan on ainakin Tampereen seudulla, se on niin kuin jätkä, kundi, kaveri ja joku sellainen hetki, mä en missään nimessä halua ottaa kunniaa itselleni siitä, vaikka minä siitä joudun enemmän kärsimään todennäköisesti. Niin. Mutta tämä hevari, tämä hirveätä kattoo, se varmasti se on siinä. Ja sitten mun lemppari on kyllä tämä poliitikko, joka... Pääministeri, joka tulee pääministeri, valiokunnan kundit vaatii torttua ja kyrsää. Ja ei kannata liukkaille lähteä. Sehän on suorastaan nerokas. Kyllä, joo. Se on, niitä oli nautinnollista tehdä. Asuttiin silloin yksiössä ja mulla oli sitten... Silloisen appiukkoni vanha Kaarin merkkinen kirjoituskone, joka jytisi niin hurjasti, kun lyödään siis vanha kirjoituskone, lyödään siis sen nauhan läpi kirjaimet ja näin poispäin. Ja Sara ja Saimi nukkuivat parvella ja se meteli oli niin kova, että sitten mä jouduin ostamaan silloin Canonin sähkökirjoituskoneen, jossa oli 11 kirjaimen näyttö. Niin. Ja sitten se rivi kirjoitettiin valmiiksi ja sitten kuului semmoinen biip.
ja se sitten tulee, se muste printtaa jotenkin. Just siihen. Joo, mutta mitään komediakäsikirjoittamisen kurssia ei minkäänlaista. Tekemällä oppii. Joo, kyllä se tekeminen on tietämistä aika monessa muussakin lajissa, että kun alkaa tehdä, niin kyllä se sieltä sitten paljastaa niin just karvansa. Sitten tuli mutapainia ja tabua. Mutta sitten kenties kyllästyit ainakin TV-viihdekomediaan. Joo, no siinä kävi itse asiassa, aika iso motiivi oli se, että siis kun meille syntyi kehitysvammainen tytär, ja sitten tuntui siltä, että sketseissä usein ne hahmot, jotka toikkaroivat ja seikkailevat, niin ne muistuttaa osaamattomuudessaan ja siinä osattomuudessaan maailmasta, niin muistuttaa kehitysvammaisia. Ja se oli mulle kyllä yksi syy semmoinen, että mä en ehkä jaksa nyt nauraa tätä asiaa. Kyllä se sillä lailla kuitenkin kosketti tämä oman tyttären syntymä. Joo. Voi olla, että silloin oli kyllä sitten niin kuin jo tarjolla 11 muutakin. Mä rakastin teatteria yli kaiken, saada tehdä lavalla vahvoja rooleja. Et ehkä musta on lihassani on niin kuin tämmöisiä kärsimyssoluja tai geenistöä niin paljon, että semmoisen pitkän esityksen kantaminen ja siellä puurtaminen, niin mä nautin siitä suunnattomasti. Ja sitten ehkä myöskin niin, että tuntui siltä, että kun niitä tehtiin siis 4 sarjaa varsin intensiivisesti ja melko nopeassa tempossa, niin tuntui siltä, että nyt mä olen jo tyhjentänyt itseni näiltä osin. Että okei, mä oon nyt sanonut sen, minkä tässä suunnilleen pysty sanomaan. Että. Ja kiitos YouTuben ja Elävän arkiston, niin niitä katsotaan edelleen. Kiitos, kirousan se on. Kuten myös Nyhjää tyhjästä. Sieltä nousee sinun ja Ulla Tapanisen suoritukset, mistä vieläkin puhutaan. Se oli kyllä siis, sehän oli kauhun täyteinen aina, kun odotat pukuhuoneessa, että minkä se nyt se Neil Hardwick yleisöstä kaivaa, että mitä tässä täytyy mennä sinne niin kuin improvisoimaan. Ne oli aina kauhun täyteisiä, mutta ihmeellistä, mä luulen, että se tapahtui kyllä kaikkien kohdalla, että sitten kun avaa suunsa ja alkaa tuottaa, silloin katoaa se yleisö ja katoaa pelko. Näinhän tapahtuu tietysti aina näytellessä. Että myös soittaessa, improvisoidessa, niin, aivan kun oikein. Kosketin menee alas, niin kyllä se siitä lähtee. Ja sitten kun pääsee siihen flow-tilaan, niin se ei ole turhaa, että sanotaan, että jostakin virtaa se, että minulle annetaan jotakin, jonka mä olen vaan välittäjänä. Kyllä. Ei asetu esteeksi, monella näyttelijällähän se väärä minätietoisuus on näyttelemisessä ylipäätään, mutta varsinkin stand-upissa ja tämmöisessä ikään kuin improvisatorisessa touhussa, niin se väärä minätietoisuus ja se, että enhän mä nyt kuitenkaan. Silloin täytyy vaan niin päästään irti ja antaa tulla sen, mitä tulee. Kyllä. Mä Neil Hardwickin kanssa muistelin niitä aikoja, niin hän muisti, että Suosalolta saattoi tulla, mä en tuu tänään. Ja kuulemma Mikko Kivinenkin oli jopa vähän hermostunut. Jopa Kivinen. Kyllä, terveisiä vaan. Se on merkki jostain. Mä en suostu uskomaan sitä, että Mikko olisi hermostunut jostain. No, jos vielä jauhan komediasta, kun sä ikään kuin näytit kyntesi silloin niin vahvasti siinä, niin miten sitten nämä farssit? Kiinnostaako farssit? Englantilaiset, ranskalaiset, jenkkifarssit. Jossakin vaiheessa mä ajattelin, että ideologisista syistä täytyy vastustaa niitä, mutta sitten kun menee katsomaan hyvää farssi, huomaa nauraavansa 2 tuntia kurkuputkella, niin on hirveän vaikea enää perustella itselle, miksi tämä ei toimisi. Parhaimmillaanhan se on siis ihan uskomaton laji. Niin. Ei ainoastaan siksi, että joku on onnistunut sommittelemaan sellaisen juonen, että kaikki ne hirvittävät sivupolut, joihin se tavallinen kaveri joutuu. Ja se ovi. Ja juuri niin, joutuu valehtelemaan, joutuu syövereihin ja joutuu, siellä on aina poliisit ja taksikuskit ja milloin ketkäkin. Aina tulee se naapuri, joka alkaa sotkea ja niin poispäin. Niin. Perusainekset on yhtä vahvasti lukittu kuin jossakin niin kuin kiinalaisessa Peking-operassa tai Kabuki-teatterissa. Ne peruselementit on olemassa, että se on aika kiehtova laji. Mutta tietysti jos se tehdään ikään kuin laiskasti, silloin se ei ole psykologisesti uskottavaa ja silloin menetetään tai yritetään hassutella ja hauskuuttaa yleisöä. Kyllä. Kun se on kaiken aikaa farssin henkilöt
on ikään kuin suuressa hämmennyksen tilassa, eivätkä tiedä, miten tästä selvitään, ja joutuvat sanoa, puhuvat ja toimivat ennen kuin ehtivät ajatella. Niin just. Ja se on syvästi inhimillistä, että se on niin kuin meidän ihmisenä olemisen kuva tietyllä tavalla. Me emme näe itseämme. Mm-hmm. Me olemme täällä niin kuin erilaisten vaateiden ja pakkojen ja pyyteiden niin kuin ristitulessa, Ja tulemme sanoneeksi jotakin, ai perkele, nyt mä joudun naimisiin ton kanssa. Niin. Joo. Eli nyt jos tämän algoritmin nähtyään joku teatterijohtaja soittaa, kaikkihan tämän katsovat, niin farssiohjauskin kävisi. No itse asiassa olen Hämeenlinnassa tätä nykyään juuri ohjaamassa. Se ei ehkä ole niin kuin kaikkein puhdasverisin farsi, mutta farsin rakenne siinä on. Ja hyvin me päivitellään sitä, että miten taitavasti se on kirjoitettu. Kun alamme harjoitella, no viikon verran ollaan nyt tehty sitä, niin huomataan, että kirjoittaja on rakentanut tänne niin kuin tälle henkilölle maailmankuvan. Ja tämän meidän päähenkilön, jota Ami Räsänen, Tampereen suuri poika, kyllä, antaumuksella näyttelee, niin et sieltä löytyy niinku kokonainen maailma, että siitä täytyy niinku pohtia, että miksi se on kirjoitettu näin, ja sieltä paljastuu, että okei, tämä on niinku tietyllä tavalla meidän tämän ajan ihmisen kuva, suuri hedonisti, ei välitä läheisistään ja on valmis luopumaan mistä tahansa, kunhan vaan saa kuunnella sen yhden äänilevyn, jonka nimi sattuu olemaan Me, Myself and I. Onko se myös farsin nimi? Se Täydellinen lauantai on. Täydellinen lauantai, onko tämä ranska? Ranskalainen, englantilainen vai jenki? Florian Zellerin, ymmärtää, onko se ranskalainen se on? Ranskalainen, joo, just. Joo, okay. Kieli on ranskaksi. Hei, sä ohjaat farssia. Kyllä, kyllä, ja olen siis Heinolassa, olen ohjannut yhden farssin ja näytellytkin yhdessä, mikä, jos mä olisin itse ollut niin yleisön joukossa, niin varsin varmaan kummasta, että mitä helvettiä toi kaveri täällä tekee, ja se on yhtään hauska. Joo. Mutta vanhemmiten olen huomannut sen, että oikeastaan niin kuin teatteria, taidetta, sitä voidaan tehdä hurjan monista lähtökohdista ja monenlaisesti. Et jos sitä tehdään hyvin, niin perinteinen teatterikin voi olla niin kuin äärimmäisen nautinnollista perinteisin keinoin tehty. Kyllä. Mä itse huomasin tämän seikan, kun ohjasin Pienet ketut -näytelmän kaupunginteatteriin, joka on siis näitä tällaisia amerikkalaisia klassikoita. Ja sitten se toteutettiin niin, että okei, meillä on tässä tämä kirjailijan ehdottama tila, meillä on henkilöt, joilla on nämä sen aikakauden vaatteet, ja se tehtiin niin kuin aika pieteetillä. Sitten mä ajattelin, että mähän on radikaali, mähän näinä aikoina teen tämän perinteisesti. Mä oikeasti koen, että mä oon radikaali. Varmaan johtuu siitä, että mä itse olen niin sotkeutunut kaiken maailman muotokokeiluihin ja niinpä, välillä onnistunut paremmin, välillä huonommin. Kyllä, myös Ryhmiksen Ihanne aviomies, hyvin perinteinen ohjaus, Leppäkoski. Kyllä. Missä sinä olet? Kyllä. Ihanne aviomies Rappiolla oli nämä kaksi peräkkäistä. Mä muistan myös se Ivan Karamazov, sekin on jäänyt mieleen, mutta myös tämä Kuka pelkää Virginia Woolfia, kaupunkiteatteri pienellä. George ja Martha. Kyllä. George ja Martha riitelee 2,5 tuntia. Kyllä se se on kova näytelmä. Joo, ja sitä mä pidän yhtenä niin kuin näytelmäkirjallisuuden suurimmista. Niin jumalattoman traaginen tarina. Pariskunta, joka ei saa omaa lasta ja on pohjaan palannut molemmat ammatissaan ja yliopistokampuksella. Ja sitten heillä on yhteinen leikki, jolle he viehättää itseään. Heillä on lapsi ja se on leikki, se on mielikuvitusta. Ja sitten illan mittaan, kun tulee nuori pari kylään, tilanne johtaa siihen, että mies katkeroituu niin paljon, että hän ilmoittaa, että tuli juuri viesti, että meidän poika on kuollut. Tappaa tämän mielikuvituslapsen. Vaimo alkaa itkeä, sä voi tehdä tuota. Niin. Se vie sen illuusion, sen onnen illuusion, kyllä, sen satuleikin vie toiselta. Se on nerokasta. Ja brändiä kuluu. Kyllä. Mutta siis mitä noin nerokasta, niin valitettavasti itse en kyllä voisi keksiä. Se on fantastinen näytelmä. Se on hieno. Siinä on kaiken aikaa pinnan alla tämä heidän niin kuin keskinäinen salaisuutensa ja miten se sitten rikotaan. Kyllä. Nyt menee Ryhmiksessä Kööpenhamina. Ootko nähnyt? En ole vielä nähnyt sitä. Siellä
Se, siinä on kanssa hieno teksti. Joo, siinä kyllä. Sitten, kun tässä, siinä on se Heisenberg, tämä natsin ydinohjelman päällikkö, ja sitten hänen opettajansa Niels Bohr, joka on niin kuin hyvä, ja tämähän yrittää tehdä Hitlerille pommia, mutta sitten se, siellä on kohtaus, missä he on kaikki jo kuolleet, ja he muistelee, mitä tuli tehtyä, niin kun Hitler nyt ei saanut rakennettua sitä pommia, mutta tämä Niels Bohrhan meni Alamoon ja... Joo, tunnettu seurauksia, niin siis se moraali ikään kuin joo. Aika hienosti tehty. No, pompataan oopperan kiehtovaan maailmaan, alati kiehtovaan maailmaan. Niin kuin aina teatterissa sanon leikillisesti, opera on ainoa todellinen taide. Eikö niin, että siis pikku taikahuilu oli ensimmäinen? Kyllä, kyllä. Joo. Vantaalle. Joo. Olin siis teatterikoulussa silloin varmaan proffana ja poikien laulunopettajana oli Pekka Kähkönen, silloinen kansallisoperan baritoni, sitten mun hyvä ystäväni, tätä nykyään jo siirtynyt tuonne yläkertaan. Joo. Ja Pekka sanoi mulle, että hei, nyt tehdään opera, pikku taikahuilu, lyhennetty versio Mozartin taikahuilusta. Mä en minä osaa tämmöisiä tehdä, sä kyllä osaat ja mä autan sua. Pekka sanoi, että nämä biisit tulee ja sinä kirjoitat nämä ne aariat tulevat. No sitten mä opiskelin sen teoksen ja kaivoin, että mitä tässä oikein sanotaan. No sieltä piti lyhentää aika paljon, mutta kirkastaa myöskin se, että mistä siinä nyt on sitten kysymys, koska siellä sarastrot ja paminat ja taminot kaikki sinne jäivät, niin kuin nämä keskeiset henkilöt. Ja minäkään en tiedä tänä päivänä, mistä siinä on kysymys. Älä minultakaan kysymys, enää muista, mutta mulla oli sitten 30 liuskaa, ja menin sitten Savonlinnaan esittelemään sitä. Siellä oli työryhmä koolla, Jaakko Ryhänenkin, joka tosin kyllä niin kuin sillain hyvin sillain niin kuin viileästi suhtautui kaiken aikaa tähän, ja sitten mä ajattelin, piru vieköön, sanoin sen jälkeen Pekalle, kun kaikki muut oli innostuneita, mutta niin. Jaska ei ollut syttynyt siitä, niin sitten terveisiä vaan Jaskalle, loistava vanha ystäväni. Kyllä, lähikuva. Niin kuinka ollakaan, niin Pekka sanoi, että juu, tässä kävi niin, että kaikki muut oli lukenut teksti, mutta Jaska ei ollut ennättänyt. Ja sen takia se oli vähän viileä, ja minä poika tietysti herkkänä tulkitsee, että se on niin kuin suuri basso, niin. Se tuomitsee, että se ei pidä tästä, että se on jotain, että se ei vaikeeta sanoa. Mutta oliko hän mukana siinä? Oli. Okay. Hän oli sarastro. Kyllä. Ja niiltä lämpimiltä sitten, kun oltiin Pekan kanssa niin. Savonlinnassa katsomassa Aida-esitystä, niin. Jorma Hynninen oli silloin niin. Operajuhlien taiteellinen. Mä voin tulla myös lähemmäs. Oli taiteellinen johtaja, niin hän tuli väliajalla, otti kiinni kyynärtaipeesta, että mulla olisi sulle asiaa, että voitko tulla. No sitten mentiin vähän sivummalle ja hän kysyi, että voisitko ajatella ohjaavasi täällä 97 kesällä oopperat Kavalleri ja Rustikana ja Pajatso. Vähän meinasin pompata sieltä niin kuin pressukatoksen läpi ja että kyllä todella voisin ajatella. No se sitten varmaan niin kuin isommin jotenkin niin kuin lukitsi mut siihen maailmaan. Just. Mä oon laskeskellut, että ehkä semmoinen 15 oopperaa olen ohjannut. Näin se työ poikii työtä. Kyllä. Ja varsinkin semmoiselle kaverille jo teatterikoulussa raati meitä sinne valittaessa oli Toni Edelman sanoi, että ei herra jumala oteta pahvikorvaa tänne, että se ei ikinä opi laulamaan. No en oppinut laulamaan, mutta oopperoita rupesin ohjaamaan. Tällaista tämä. Niin. Siihen oli jo kohutenori, tuo Jyrki Niskanenkin. Jyrki Niskanen oli mukana. Jyrki Niskanenkin oli kyllä, mukana. Ja antoi hyvin voimallisen panoksen monessa mielessä. Varmasti. Kaksi semmoista tunnin operaa. Joo, ne yleensä esitetään peräkkäin. Kyllä. Ja siitä, vaikka mitä olet ohjannut, siis onko se Hovan sitä ei ohjannut. Tampereen operassa olen tehnyt Kohtalonvoiman ja La Bohème kansallisoperassa Kuningas Liira, Aulis Sallisen uutuusteos, Robin Hood ja Katja Kabanova.
Ja sit siihen Vantaan, mä sekoitin, joo. Joo, ja Vantaan operalla tehtiin sitten 4:kin operaa juuri tässä Pekka Kähkösen. Ja sitten aivan loistava Sevillan parturi Savonlinna opera. Josta olen oikein kiitollinen, että siis oikeeta huumoria koomisessa operassa. Siellä on Willie Nelson vetää röökiä ja alkusoitossa ollaan lavalla. Oliko tämä tämmöinen keissi, että tilaajakin, joka taisi olla Silvasti vielä, niin joo. Hän sanoi, että pistäisi vipinää kinttuihin. Sano mulle, että et sitten muuta koko ajan kaikkea. Se oli hänen neuvonsa muistaakseni siinä. Mutta muuten tietysti niin olen saanut vapaat kädet, että kukaan ei oikeastaan koskaan pannut suitsia suuhun, että tällaista sitten ei tehdä tai sitä, ei tätä. Just. Niinpä me sitten lavastaja Antti Mattilan kanssa, joka on arvostan tämän maan niin kuin ihan kärkilavastajaksi, niin tajuttiin. Markku Hakurin lisäksi nimenomaan. Huomattiin, että joo, okei, ei tästä nyt oikein muuten otetta saa, kuin että vedetään itse itseltämme pohja pois ja päätettiin, että selvä, tässä on sallittua nyt ideointivaiheessa, kenties tekovaiheessakin vielä hömppäily. Niin. Ja kun tämä oli, Antti oli sanonut tämän tuossa kaupunginteatterin edustalla nurmiolla ääneen, se vapautti jotakin ja sitten lähti tulemaan kaikkia niinku hassuja ideoita, joita ehdin kyllä sitten niinku moneen kertaan myös epäillä, että mitä jos solistit ei osta tätä, niin. Että jos tämä menee mahdottomaksi, mutta kun itse vakuuttavasti vaan niinku tuo ideoita esiin, niin miksei, kyllähän solistit niin. Ne on kuitenkin iloisia siitä, että heidät haastetaan ja toivat kyllä niin kuin musta aivan fantastisella tavalla oman osaamisensa tähän tuotantoon. Oli, joo, se näkyy siellä. Paitsi viime kesän kapelimestari, joka oli sen verran arrogantti kaveri, että hänelle ei kelvannut mikään, en vitsi mainita nimeä, mutta mielenkiintoista, että vielä tällaisia, kun äsken puhuttiin despooteista, niin vielä tämmöisiä kavereita on, että hän jossakin vaiheessa oli niin jo pettynyt orkesterin suoritukseen. Hän laittoi kädet ristiin rinnalle ja pyöritti päätään, eikä suostunut johtamaan. Kyllä. Sillä seurauksella, että orkesteri sanoi, että hänen kanssaan me emme enää työskentelyä. Ja kyllä. Sitten se pantiin sieltä. Tarkennetaan sen verran, että ulkomaalainen. Ei tarvitse arvata. Kotimaiset kapelimestarit ovat kaikki loistavia ja yksikään ei ikinä tekisi. Ei kyllä varmaan tekisi. Meillä on aikaa nöyrä tämä suhtautuminen toistemme osaamiseen ja omaan työhön. Kyllä. Nähtyäni tuon Sevillan parturin voi sanoa, että jos puhelin soi ja sua pyydetään ohjaamaan Donizettia, niin Rykmentin tytär, lemmenjuovaa, niihin kun pääset käpälöimään samalla hömppäreseptillä, niin hyvä tulee. Joo, kaksi loistavaa operaa. Siis. Mä oon aina miettinyt sitä, että siis kun mä hyvin harvoin puhun niin kuin urastani ja teoksistani, en ole siis pohdiskellut, niin kuin, että mikä on johtanut mihinkin, mutta oikeastaan ainoa asia, mitä mä olen pohtinut, on juuri tämä, että se, että mä aloitin kirjoittamisen sketsinikkarina, kirjoittamalla sketsejä, että kuinka paljon se on vaikuttanut mun ajatuksiini niin kun siitä, että minkälaisia tiivistymiä pitkässäkin operassa täytyy olla, jotta ne palaset ikään kuin, niin kuin kohtaukset itsenäisenä toimivat. Että se on ehkä niin kuin jättänyt jonkun jäljen tähän niin kuin isompienkin kyllä kokonaisuuksien ohjaamiseen. Kyllä. No entäs sitten aihe, kuinka ohjata oopperalaulajaa? Kuinka erilaista se on, kun ammattiteatterina joudutko vielä painimaan sellaista kysymystä kanssa, että tekisitkö jotain muuta kuin laulaisit? Tätä nykyään ei ole oikeastaan enää. Yhtään. Okay. Ei yhtään. Just. Osaaminen on musta kyllä huikealla tasolla. No esimerkiksi Sevillan parturissa Ville Rusanen. Huima. Aivan uskomaton kaveri, joka on valmis tekemään ihan mitä tahansa. Kyllä. Ja niin kuin oman laulamisensa kustannuksella jopa. Sitten mä muistan, että kuluneena kesänä, niin Ville sanoi jossain, että hänellä on tässä nyt niin paljon näitä helkkarin partureleitä ja parranajamista ja muuta, että sopiiko, että joku toisi hänelle sen kassin siinä. Totta ihmeessä, Ville, miksi et sä sanonut aikaisemmin? Niin. Sanoit, että jos se joutuu juoksemaan
tulemaan tuonne hakemaan, niin hän on hengästynyt. Niin. Että siis tällaisia asioita. Mutta kyllä siis kyllä valtaosaltaan niin, on ollut kyllä niin kuin hyvin iloinen ja tietysti on myös eroja. On myös eroja, että joillakin on, kuten esimerkiksi Jorma Silvasti, ne on perhana hyvä näyttelijä. Just. Ja Matti Salmisen kanssa meillä oli aivan fantastinen yhteistyö, kun tehtiin Kuningas Liiriä ja monta muuta, jotka Jorma Hynninen, joka kenties ei ole kaikkein niin kuin, sanoisiko, liikkuvaisin ja eläväisin noin niin kuin gestiikalta niin, ja muutenkaan, niin. Mutta syvyysmielessä, niin tässä maassa ei ole ketään, joka voisi häntä opettaa. Just. Että tuo kyllä sit niinku sellaista substanssia, että sellaista ei oikeastaan monikaan tuo. Just. Että kun hän laulaa jonkun ja ottaa jonkun tilanteen, niin se on toden totta niin kuin syvästi ja 100-prosenttisesti eletty. Just. Eli historiaan on luultavasti jääneet ne videot, missä Pavarotti seisoo liikkumattomana lavalla puoli tuntia ja tietenkin laulaa jumalaisesti, mutta ei näyttele, ei liiku, eikä... Mä olen aikanaan ollut Metropolitanissa katsomassa Carmen-oopperan ja kuinka ollakaan ainoa paikka, mikä oli enää jäljellä, oli ihan siellä lähellä näyttämöä, kun se on tämmöinen hevosenkenkämallinen, niin. Sieltä ikään kuin näyttämön lähistöltä. Sieltä saattoi nähdä koko sen yleisön eri kerroksissa, 6 kerrosta ja permannon tietysti. Niin. Ja näytelmä oli, opera oli kenties mennyt semmoinen vartin verran, niin sitten mä vilkasin sinne, että miten yleisö reagoi. Mä en ole koskaan nähnyt niin paljon autuasti nukkuvia ihmisiä kuin siellä oli. Mikä prokkis? Carmen. Ai Carmen? Joo, siis ihan kelpo, mutta siis niin. Jumalattoman perinteisesti toteutettu. Mä luulen, että Metropolitanissa ainakin silloin, ja se kyseinen ohjaaja, kuuluisa italialainen, jonka nimeä nyt muista. Ceffirelli. Niin, se oli kyllä niin perinteistä, että voi olla, että se oli osa syy siihen, että siellä sitten... Minä en George Bizet nerokkaan musiikin aikana nukkuisi. Mä oon huomannut, että monet alan ihmiset ei välttämättä hae inspiraatiota niin kuin oman alan töistä, vaikka sä menit nyt katsoa Carmenin Metissä, mutta käyt sä hulluna katsoa muiden esityksiä? Mä en mene vapaa-ajallani ekaksi jatskonserttiin. En tätä nykyään enää, niin. En juurikaan, että sit pitää olla... Niin kuin erityinen syy, joko että tuntee ihmisiä tai että se aihe kiinnostaa. Et en enää niin kuin haali. Jossain vaiheessa, tietysti silloin kun itse paljon näytteli, niin ei suin surmikaan jaksanut vapaa-iltana enää lähteä teatteriin. Niin. Mutta kyllä tietty määrä esityksiä kannattaa katsoa. Et aloin opetella ohjaajan ammattia, niin kyllä sitten kun itsellä on se näkökulma, niin kyllä niistä pirusti oppii myöskin niin kuin ratkaisusta ja ennen kaikkea voi varastaa hyviä ideoita totta. Ja soveltaa niitä omiin juttuihin. Nimenomaan, mutta nykyään netistä, netti on aarreaita. Et ole myöskään lähtenyt teatterin johtajaksi. Oli semmoinen vahva huhu, että silloin kun Asko Sarkola vihdoin lähti eläkkeelle, niin että se olisi jotenkin ollut itsestään selvää, niin kuin, että sinusta tulee HKT-johtaja. Minulla olisi ollut kaikkien talon työryhmien tuki ja minulle kerrottiin, että nyt haetaan niin kuin erittäin vahvaa muutosjohtajaa. Teatterikenttä on niin suuressa muutoksessa, että vaaditaan niin kuin erittäin kova muutosjohtaja. Ja kävin kyllä jo alustavia neuvotteluja, mutta sitten se tilanne käännähti sellaiseksi, että en nyt mene sen syvemmälle siihen prosessiin, mutta käännähti sellaiseksi, että mä olen varsin tyytyväinen tällä hetkellä, että teen sitä, mitä teen. Tämä ei ollut ensimmäinen kerta, kun mua on pyydetty teatterijohtajaksi. Tampereella olisi nyt paikka. Aivan oikein, kyllä. mutta mä olen ehkä siis sitten enemmän kuitenkin niitä nyrkitsävessä tekijöitä, että mä olen suunnattomasti nauttinut siitä, että mä olen sitten saanut niin kuin sukkuloida. Mä olen ollut Moskovassa ohjaamassa operaa ja Savonlinnaa, Tamperetta ja eri teattereihin ja tehdä vähän kamerankin kanssa hommia. Niin. Että se on tyydyttänyt mua kyllä. Just. Ei tarvitse sitä henkilöstöhallintoa hoitaa päivittäin. Ja... No, jälkikäteen sitten tietysti olen ajatellut, että olisi ollut kiva kokeilla tuokin homma, että mitä siitä olisi tullut. Teatterijohtajan työ on sikäli
kaikkein, no se on kaikkein vaativin duuni. Se kuitenkin hänen työlleen rakentuu isosti se, niin, mitä teatterissa tapahtuu. Niin. Ja se on myöskin viheliäisin siinä mielessä, että kun teatterijohtaja tulee sisään, niin ennen kuin hän astuu kynnyksen yli, odotetaan messiasta, mutta kun hän on astunut sen kynnyksen yli, alkaa ulos syöminen. Ja joku on sanonut, että Esko Roine on tiettävästi sanonut, että teatterijohtajan hommassa on kaksi loistavaa päivää. Se, kun aloittaa työt, ja se, kun lopettaa. Kaikki muu. Joo, ei yhtään kyyninen. Aivan. Niin, toi on vähän kuin sanotaan pääministerihommasta. Juuri että niin. Että pääministerin puheelle tullaan sitten, kun on niinku ongelma, mikä ei ratkea millään muulla. Nimenomaan. Niin, se on ehkä se kaikkein tuulisin ja kaikkein kinkkisin paikka tässä valtakunnassa. Että. Just, joo. Ja niin, pääministeriä ja heitähän lyödään siis kuin vierasta sikaa. Ja, se ja myös duunin jälkeen, se pesti jälkeen. Joo. Kyllä, häpeämättömästi. Joo. Se kuuluu siihen, joo. Se näköjään kuuluu aivan siihen. No katsotaan ja vielä, mihin ehdit. Niin. Joo. Mä soitin sulle ennen tätä juttutuokiota ja esitin tämmöisen, että jos me otetaan tämmöinen pähkinä purtavaksi joku näytelmäkirjallisuuden vaikea kohta, Otellon kolmas näytös tai joku vaikea teksti ja vastauksesi oli paljon puhuva. Ei sulla ole tämmöisiä. Ei, kaikki on ratkaistu. Mutta siitä ajaudumme puhumaan näytelmän kirjoittamisen siitä, kuinka niitä, sitten kun ne roolihenkilöt on esitelty, niin kuinka ne langat vedetään lopussa yhteen. Kyllä, ja tämän olen kokenut kyllä aina näytelmiä kirjoittaessani niin suurimmaksi haasteeksi, että oikeastaan se prosessihan menee niin, että saa idean, olisi kiva tehdä näytelmä tästä, okei, no sitten soittaa teatterijohtajalle, mä voisin kirjoittaa tällaisen, että olisiko teillä tilaa, ja on tässä vaiheessa olen vielä niin kuin äärimmäisen innostunut, 100% vakuuttunut, että helvetin hyvä tulee. Johtaja sanoo, että selvä, tee. Ei helvetin, nyt mä joudun tekemään, mihin kuseen mä oon saattanut itteni, niin. Eihän tästä tule hevon paskaa, tässä ei ole mulla mitään, niin. Tästä ei tule mitään, tämä on yhtä helvettiä. Mutta sä tiedät, että jos et sä olisi pitchannut sitä sille, niin se ei olisi aivan missään nimessä, kyllä, sä pakotat kyllä itsesi. Nimenomaan, mä oon käyttänyt tuota samaa. Aivan sama kuin deadline. Niin. Kannattaa sopia joku deadline, niin sitten tulee tehty. No okei, sitten rupeaa kirjoittamaan ja kyllä sen aina niin kuin käyntiin saa. Joo. Synopsiksenkin tekeminen on vielä niin kuin aika kivaa, siis joo, lyhennelmän tekeminen. Ja, mutta sitten kun alkaa, että okei, varsinkin silloin se on useampia henkilöitä, niin miten nämä liittyvät, kun näytelmässä pitäisi olla niin, että siellä ei voi olla turhia henkilöitä. Kaikkien ei pitäisi olla tärkeitä, jokaisella pitäisi olla joku tehtävä, joka tuo jonkun uuden sävyn, värin, valon siihen näkökulman tähän juttuun, mut millä lailla kaikki ne henkilöiden langat kutoo yhteen. Se on ollut mulle pirun työlästä aina, ja en liene ainoa, että siis tunnetaan käsine Deus ex machina, taivaasta tulee joku ihmekone, niin, kuten Brechtin kerjäläisoopperassa, kun kaikki on jo niin sekaisin, että odotetaan, että milloin se nyt hirtetään ja mitä tässä tapahtuu. Sitten tulee kuninkaan sanansaatte, joka ilmoittaa, ei tässä nyt mitään. Puukkomäki armahdetaan, kaikki hyvin. Ja Puukkomäki soi. Ja loppulaulu päälle ja se on siinä. Just joo. Ja kyllä tämä varmaan jo tunnettiin antiikin raamoissa, että niin, näytelmäkirjailija ei ole tajunnut, että piru viikö, miten tämä nyt lopetetaan. Et siinä mielessä se mainitsemasi Virginia Woolf niin on loistava näytelmä. Niin. Se sitoo ne langat yhteen ja kaiken aikaa pysyy siinä asiassa. Just. Oot sä itse tyytyväinen tähän omien näytelmien frekvenssiin? Oot sä mielestä saanut kaiken sen niin kuin näyttämölle, mitä sä oot halunnut tarjota, vai onko se enemmän silleen, että ai sulla on tommoinen idea, mutta voisitko tulla tekemään jonkun tämän Seitsemän veljestä esimerkiksi? Mä olen kirjoittanut siis tässä nyt varmaan 15 vuoden ajan näytelmä per vuosi suunnilleen tämmöisellä tahdilla, ja sitten kun olen itse ne ohjannut, niin kun itse tekee, niin tulee hyvä, niin kuin mies ystäväni sanoo. Tämähän on sillä niin kuin aika reaktiivista, että ei mulla ole sellaista elämäntehtävää, että juuri näistä ja näistä asioista haluan koko elämäni kertoa. Niin. Rafael Vardi teki keltaisia tauluja aika monta vuotta, mutta ei mulla ole sellaista. Niin. Ja Juhani Palmu. Juhani Palmu. Lato. Mutta sitähän sanotaan, niin, että taiteilija viime kädessä voi luoda oman tyylinsä. Mm. Kaikki tarinat on jo kerrottu. Niin. Mutta kyllä mä, joo, että siis sillä lailla reaktiivista, että tulee idea ja sitten se
elää juuri sitä hetkeä ja sitä. Mutta kyllä tässä niin kuin viime vuosina niin mä oon huomannut, että kyllä tuo Suomen poliittinen lähihistoria on sellainen, mitä mä mielelläni myllään. Mm. Olen kirjoittanut, ohjasin ensin Juha Vakkurin näytelmän Mannerheim ja saksalainen suudelma, joka luota Suomen Saksan suhteita kansalaissodassa ja jatkosodassa. No sitten mä kirjoitin Kekkonen ja Kremlin tanssikoulu, joka käsitteli noottikriisiä, sitä miten Kekkonen käytti hyväkseen Neuvostoliittoa päästäkseen toiselle presidenttikaudelle. Just. Ja sitten viimeinen näytelmä näistä oli valvontakomission aikaa tornissa luotaava Stalinin suloinen ruoska, jossa päähenkilö oli herttainen Zdanov, Andrei Zdanov, no niin, joka se tunnettiin Suomen syöjänä. Niin, onko se mestariluokka? Joo, kyllä. No sitten mä olen mukana yhdessä hankkeessa, joka televisiossa alkaa pyöriä ensi vuoden puolella, jolta odotan hyvin paljon. En voi tästä tämän enemmän niin sanoa, mutta Suomen poliittista lähihistoriaa niin kuin sellaisesta kulmasta, jota ei kyllä aikaisemmin ole avattu vielä. Kyllä tämä, ja sitten mulla on pari ideaa, jotka edelleen liittyy niin kuin näihin ihmiskohtaloihin. Tässä sanotaan Neuvostoliiton kyljessä, et kun sehän on ollut aika kylmää kyytiä. Kaikkia niitä tarinoita ei ole kerrottu. Ei. Ja siellä on niin kuin aika hurja YYA-aikana. Eihän me voitu siis puhua vapaasti, saatikka käsitellä taiteessa niitä ihmisiä, jotka Neuvostoliitto on niin kuin käytännössä tuhonnut. Kyllä. Ja minkälaiset lonkerot KGP:llä oli Suomeen ja miten röyhkeitä he olivat ja samahan tietysti niin kuin tälläkin hetkellä on meneillään. Kyllä on, varmasti Ukraina peilaa sitä YYA-aikaa. Verkot on edessä kaiken aikaa. Kyllä. Et tässä mielessä, vaikka tietysti niin kuin perustuslaki ja ihmisoikeudet on se prinsiippi, joiden mukaan meidän on elettävä, niin kyllä mä jossain määrin ymmärrän sitä, että tämän veli venäläisen kanssa, niin niiden kanssa ei kannata niin kuin lähteä niin kuin edes lähelle samaa pulkkaa, ettei joutu siihen istahtamaan. Nimenomaan. Kuvaamme tätä hetkellä, jolloin rajat ovat nyt kiinni. Myös Raja Jooseppi. Menikö sekin kiinni? Mun mielestä se meni tänään kiinni. Niin. Tai, joo. Sitten kun etenet tuossa historiaprojektissa ja päädyt tekemään Sanna Marin The Musical, niin soita minulle. Loista. Pidämme tästä kiinni. Jauhojengi. Kyllä. Siihen laitetaan oikein kunnon jytää. Mutta siihen meidän pitää saada Sanna Marin itse päärooli. Ehdottomasti. Joo, hän nyt julkaisee kirjansa ensin. Ja siltä pohjalta voidaan sitten niinku sommitella. Siltä pohjalta, tyhjänpään tekniikalla lähdetään. Koska tulee muistelmat? Luotettavat muistelmat. Se on ehkä parempi, että joku sun kaltainen henkilö kirjoittaa, joka on seurannut ja pystyy sanomaan paljon terävämmin asioita. Kuin kaikki minä kirjoittaa nyt muistelmat. Ja juuri siksi mä luulen, että kun mulla on sellainen tunne, että en ole saanut aikaan mitään kansallisesti merkittävää, niin en mä tiedä, mitä tästä nyt lähtisi kertoilemaan sitten. Ehkä aikalaismuisteluiden ansio tai niin kuin se todistusvoima on ehkä siinä intiimisyydessä, siinä, että kertoo asiat niin kuin siltä ikään kuin kokemisen tasolta juuri sellaisena, kun ne asiat koki ja eli. Niin. Mutta mulla on tässä nyt niin paljon ihmisiä, jotka mä joutuisin niin kuin sotkemaan näihin muistelmiin, että en viitsi heille tehdä sitä asiaa. Okay. Joo, no toivottavasti jonain päivänä. Ainakin musta niistä Ryhmiksen vuosista olisi kiva kuulla lisää, vaikka niitä nyt on muutamassa kirjassa, kuten Manun kirjassa ollut. Mutta joku kesä, kun sulla sanelet siitä nopeasti autoajaessa. Niin, aivan. Joo, kyllä. Onko joku semmoinen klassikkonäytelmä, jota olet säästellyt tai miettinyt, tai joku semmoinen, että piru, että toi olisi vielä kiva tehdä? Tai opera. Kauppamatkustajan kuolema. Ai, se on myös hyvä näytelmä. Mä oon salaa haaveillut, että olisin voinut näytellä sen Willy Loman. Niin. Mulla oli pitkäaikainen haave, ja kuinka ollakaan. Kaupunginteatterin johtaja Kari Arfman soittaa mulle, tästä on jo vuosia. Niin. Tässä oli meillä tämmöinen idea, että sä näyttelisit tämän roolin, me oltaisiin tehty sen, mutta Kansallisteatteri varasi sen näytelmän, varasi he tekivät sen, jolloin siinä meni nyt tämä mahdollisuus. Se on hurja hyvä näytelmä kyllä, mutta siitäkin on nyt jo viitisen vuotta, eli kyllä sen kohta voi taas tyrkätä. Niin, katsotaan niin. Joo. Näitä Hamlettejäkin pyörii koko ajan jaloissa, kaikenlaisia. Okei, se.
Sehän on myöskin niin, että tuota, oikeastaan tarttuipa mihin työhön tahansa. Mä muistan, kun lehdessä oli joku tuota, tämmöinen tutkija, emeritustyyppinen henkilö, joka kertoi tyttärestä, että katso nyt sitten, mitä alat tehdä ammatiksesi, koska siihen tupaa innostumaan. ja teatteri on ihan samanlainen tai joku rooli. Ja jos mulle annetaan joku rooli, niin niihin tupaa innostumaan. Kyllä. Että ei ole hirveän paljon sellaisia rooleja, joita yhtä lukuun ottamatta, joita olisi niin kuin ajatellut, että helvet, mä en halua tehdä tätä. Niin just. Ja nyt hän kysyy, mikä oli se rooli. Niin. Oli Suomenlinnassa kesäyön unelma. Ja siinä on kaksi nuori paria ja kaksi nuorta kundia, Demetrius ja Lysander, jotka ovat rakastuneet Helenaan ja Hermiaan. Ja kuinka ollakaan taikametsässä parit sotkeutuvat ja sitten taas palaavat. Ja jostakin kumman syystä, no sehän oli ihan hauskaa viettää kesää Suomessa tehdä tällaista juttua, mutta jostain kumman syystä mä en pitänyt siitä roolista. Just. Ja se on oikeastaan niin kuin ainoa. En ole varmaan koskaan ennen tätä sanonut kenellekään ääneen, että mä en pitänyt siitä, mutta ei ole kyllä tullut. Ja sitten niin kuin sanoin, niin sitä oli siinä työryhmässä niin kuin erinomaisen hauskaa tehdä kuitenkin. Niin. Tämä oli ehkä 8-3 tai 8 rikos on vanhentunut kaikki puoli. Kyllä. Suosalon kanssa joskus juteltiin tuosta, tässä on taas miten ajat on muuttunut, niin kuulemma Leppäkoski patisti Suosalon siinä, kun ihmiset menee sisään sinne linnakkeeseen, niin mene tuonne ja puristele naisia siinä roolihahmossa, joka oli joku narri. Nykyisin se ei kenties enää se ihan, ei menisi. Ihan toimisi. Entäs oopperan puolella? Ringistähän me ei puhuta. Niin. Sulla on vaitiolovelvollisuus. Tosin mä mietin, mulla että jos mä... Jos vakavasti puhutin, mulla ei ole vaitiolovelvollisuus. Ai sulla ei ole vaitiolovelvollisuus? Ei. Eli sua ei tarvi hypnotisoida. Ei, muistele, Kari. Ei mitä? Tarvitse. No haluatko sanoa siitä jotain? No en mä tiedä. Siis Lilli Paasikivihan on johtanut taloa esimerkillisesti. Mielestäni hänellä on vain yksi päätös, joka on ihan päähelvettiä. Se, että se pani minut kävelemään sieltä. Niin. Mutta en mä tiedä, tarviiko sitä. Nämähän on myrskyjä vesilasissa. Ja niin. Minähän sain ruhtinaalisen korvauksen siitä, että mut laitettiin kävelemään, koska mun oli sopimus. Joka isolla juutisoitiin Hesarissa. Eduskuntaa myöten pohdittiin, että voiko tämmöistä nyt rahamäärää antaa. No sopimus on sopimus. Sopimus on sopimus. Mullahan ei ole siihen mitään tekemistä. Niin just joo. Mä olin kyllä helvetin innostunut siitä Ringistä, että mä en ole mikään Wagner-fani alkuunkaan. En ole minäkään. Mutta sitten kun me katsottiin Antti Mattilan lavasta, kanssa hänen piti lavastaa. Katsottiin siis varmaan siis 6-7 erilaista versiota videolta, mistä kulmista sitä kauhean monisyistä ja komplisoitu teosta on lähestytty. Sitä on tehty niin kuin pienentämällä mittakaavaa, että kaikki tapahtuu suunnilleen omakotitalossa. Joo. Ja sitten Reininkullasta on tehty mustaa öljyä, että se on se. Joo. Ja vaikka minkälaisia, ja espanjalainen hurjapääryhmä El Fura del Baus on tehnyt siitä semmoisen niin kuin koneiden ihmeellisen niin kuin megalomaanisen jonkun maailman ja niin poispäin. Ja varmaan natsitoimistoonkin se on siirretty jo vuotta siellä. Siinä on ollut siis niin kuin vaikka kuinka monta lähtökohtaa. Me ennen kaikkea katsottiin nämä siksi, että ettei lähdettäisi vahingossa jonkun toisen vanhoille jäljille. Ja sitten ne ideat oli kuitenkin sen kaltaisia ja estetiikat, ettei niissä ollut paljon varastamista, mutta siis Se teos itsessään oli kyllä kauhean haastava, kun siinä on jumalia ja ihmisiä ja muodonmuutoksia ja puolijumalia ja ties mitä. Sukurutsaa. Ja vaikka suvalla niin, mitä. Niin. Ja kyllä se musakin rupesi mua niinku sytyttämään ihan mielettömästi. Ja se Wagnerin kesto, kun se tuntuu siltä, että sitä tulee ja tulee ja tulee ja tulee sitä niinku musaa. Mm-hmm. Niin mä ajattelin, että okei, tämänkin pystyy hallitsemaan. Niin. Et oma mieli alkoi jo muokkautua sen mukaiseksi, että se musa alkoi synnyttää mielikuvia. No, siinä kävi niin kuin kävi. Siinä kävi. No hard feelings. No ei Ringit lopu. Berliinissä Deutsche Oper, uusi Ring alkavassa. Samassa kaupungissa Staatsoper, eli tämä Barenboimin talon on tunnettu. Yllättäin. Ring alkavassa. Barry Koski Lontoossa, Covent Gardenissa. Juuri Ring. Joo. Että
Joo, mutta kyllä sä vielä pari ringiä ehdit heittämään. Nuori kyllä, mies. Kyllä. Onko kyllä. Maailma mennyt sinun elinaikanasi parempaan suuntaan vai huonompaan suuntaan? Länsimaissa on monilta osin mennyt ehdottomasti parempaan suuntaan. Et vanhoina hyvinä aikoina, silloin kun vielä keuhkotaudit ja tuberkuloosit ja leukemiat ja erilaiset taudit kaatoivat ihmisiä, on saatu hirveä määrä parannuksia tasa-arvoon ja vähemmistöoikeuksiin ja kaikenlaista tekniikkaa tullut, joka liittyy meidän hyvinvointiin. Joo. ja yhteiskunnan rakenteisiin ja näin poispäin. Mutta tämä koskee vain länsimaita. Mm. Et se hyvinvointi ei ole valunut tuonne Afrikkaan tai kaikin osin Etelä-Afrikkaan niin poispäin. Joo. Eikä meistä itään. Nimenomaan, joo, tietyistä syistä johtuen. Just. Siellä se tuntuu olevan, kun heillä olisi kaikki edellytykset ja varallisuuttakin olisi ja mahdollisuuksia rakentaa sille hyvinvointia. Luonnonvaroja. Kaikki se, mille hyvinvointi perustuu. Niin. Et siellä on työtelijäitä ihmisiä, jotka olisi valmiit kyllä tekemään, mutta se on niin degeneroituneessa se kulttuuri ja sitten se poliittinen johtoporukka on niin kerta kaikki se rikollista, että heistä ei ole kääntämään missään vaiheessa sen valtiolaivan suuntaan. En tiedä, mitä siellä pitäisi tapahtua. En mäkään, joo. Käsittääkseni yksikään maa ei haluaisi hyökätä Venäjälle. Miksi? Kukaan ei uhkaa, tai Pohjois-Korea, niin. Kukaan ei uhkaa teitä. Te niin. saatte olla just siellä nälänhätää pitää niin paljon kuin haluatte. Niin. Teitä jopa autetaan, teille tuodaan riisiä niin. täältä, niin miksi me olemme niin kamalan pelottavia? Niin. Niin, joo. Mutta ne on nämä ideologiset syyt. Ja, nimenomaan. Ne murenee jonain päivänä, niin, ei varmaan ihan lähiaikoina. Kyllä mä haluan uskoa nimenomaan niin. siihen, että maailma vähitellen niin muuttuu paremmaksi. Tilannehan on aivan epätoivoinen, siis jos katsoo sitä, että millä lailla Kiinassa nuijitaan uiguureja kasaan mitä kaikkea maailmassa tapahtuu niin. tällä sektorilla, niin kyllä. se on aivan hirveätä. Demokraattisia maita ylipäätään, tällaisia Euroopakin mitassa demokraattisia maita. Joku on sanonut, että Euroopassa niin kuin aidosti demokratioita on 6 kappaletta. No, Pohjoismaat. En mene nyt tähän sen pidemmälle, mutta se on hätkähdyttävä tieto. Just. Entäs sitten ne kaikki muut? Niin. Että on hurja tilanne. Samassa unionissa. Mutta tämä siitä, että muuttuuko maailma. Mikä vituttaa paremmaksi. Erityisesti? No itse asiassa juuri mikään ei niin kuin vituta mua erityisesti. Niin. Mulla on 3 asiaa, mistä olen tyrmistynyt, ja se on se, että yhteiskunnat edelleen on tällaisia, että ne mahdollistaa sen, että tämmöinen despottidiktaattori voi nousta valtaan, se. Ja sitten toinen, mennään kategoriassa hieman alemmas, taloyhtiöissä vallalla oleva käytäntö, että ne, joilla on enemmän osakkeita, eli isompi asunto, niin joutuvat maksamaan esimerkiksi, kun meillä uudistetaan pihavajojen katot, kaikilla on tasan sama katto, niin minä maksan 2 kertaa enemmän siitä katosta kuin joku toinen. Ja se, että siellä ollaan niin kuin koura mun kukkarolla, niin se on semmoinen niin kuin ärsyttävä asia. Mä voin oikein hyvin elää tämän asian kanssa. Mutta 3. asia, niin. tämä on ehkä se kaikkein tärkein. Niin. Mä ärsyttää suunnattomasti se, että kun mä 20 vuoden jälkeen on taas ruvennut pelaamaan Zoomissa kiekkoa, niin. mun mailatekniikka on niin onneton, että joka kerta kun mulle syötetään, niin mä kädet tärisin ja mä en saa sitä niin kuin kiekkoa pidettyä. Tämä on ehkä niin kuin se kaikkein tärkein. Meillä kaikilla on ristimme kannettavana. Joo, toi Zoomi nyt on paha, mutta on se katoskin kyllä, siellä. Kyllä. Okay. Mitä tapahtuu kuoleman jälkeen? Ei mitään. Ei yhtään mitään. Mä en usko, että on olemassa mitään, niin kuin, tämä on minusta merkillistä, että ihmiset uskoo näinä aikoina, kun tiede kuitenkin niin isosti. Uskonnot uskovat, niin. Että siellä on jonkunlainen taivas. Mulla on koko ajan, niin kuin, se synnyttää vain koomisia mielipiteitä, koska missä se raja on, että ketkä sinne taivaaseen, pääseekö esimerkiksi eläimet? Niin. Vartiotornin kannessahan on, että leijonat ja lampaat on kaikki paratiisissa niin kuin rinnakkain ja niin pois, mutta mustekalat, miten niiden? Niin. Eikös ne ole ihan syyttömiä, kun eihän ne tajua, että ne on nilviäisiä, jotka syö muita. Nimenomaan. Missä tämä on. Niin. Mutta ei, mä en usko, että
Se on tietysti tämä, että kun meillä on tämä käsittämätön tänne planeetalle syntynyt ominaisuus, että meillä on tietoisuus. Mm. Että se on ihan käsittämätöntä, että meistä on tullut tällaisia niin kuin tietokoneita, joilla on muisti ja ajattelukyky ja tietoisuus, ja meillä on ymmärrys hyvästä ja pahasta ja tulevasta, ja meillä on muistia ja näin poispäin. Yhtäkkiä se sammuu, sitä ei enää ole. Se jotenkin tuntuu siltä, että kun mulla on niin kuin helkkarin kallis tietokone, niin enhän mä nyt voi sitä niin kuin lekalla iskeä hajalle. Siellä on valokuvat ja kaikki. Miten niiden käy? Niin. Mutta en usko, että on yhtään mitään. Niin. Kuten Louis C.K., joka tässä komediapätkässään puhuu niin kuin jumalana, että kuoleman jälkeen, että jumala kommentoi, että pitäisikö mun luoda niin kuin toinen uskomaton paikka teille, että you're greedy bastards. Juuri näin. Et missä juuri se näin taivas on? Joo, kyllä, mä muistan nuorena, joskus lukijalaisena, luin Mark Twainin kirjan Matkakirjeitä maasta, jossa se pohtii juuri tätä niin kuin jäniksen syyllisyyttä tai suden, joka syö sen jäniksen. Niin. Miten tämä susi voi olla syyllinen ja miten tuolta voidaan niin kuin ylhäältä määritellä, että se on ihan absurdia koko se, niin kuin se rakenne. Mä hyväksyn ja ymmärrän sen oikein hyvin, että ihminen, joka saa lohdun siitä ajatuksesta, että on korkeampi voima, me saadaan niin kuin jossain määrin jopa kunnioittaa tai ainakin niin kuin suoda sen ja en missään nimessä hyväksyisi sitä, että tämä usko tai se toivo ja elämänvoima vietäisiin pois. Niin. Mutta siitä jos ajatellaan ikään kuin tätä universumia, että olisi joku kaveri, joka olisi tämän niin kuin luonut, että älykästä suunnittelua tai niin poispäin, niin ei. Kestävää kehitystä. Ei. Niin. Ei. Onko sinulla jotain lisättävää vai laitammeko stop? Kiitos. Tässä oli kaikki. Tässä oli kaikki. No, we covered a lot of shit. Kyllä. Kyllä. Kiitos, että tulit juttelemaan. Kiitoksia. Ollaan jo reilu tunti päristy. Se loppuu tähän.